No niin, tällaista Tescon Blue Spark juomaa. Se on se kauppaketju omaa ja tosi halpaa. 1,6 puntaa, niin 6 kappaletta näitä pieniä tölkkejä. Kohtuuhintaista ja kerkesi jo avata tänne. Mutta ei muuta, maistetaan tai haistetaan aika. Joo, haju on ihan hyvä. Tulee toi Suomen Thunder energiajuoma mieleen, sen hajusta aika paljon. Mutta väri ei oo samanlainen, tää on tämmöstä perus ES-väristä. Perus ES-väristä. Ei kun maisteta. Aika hyvän makusta, aika tämmöstä perus ES. Mutta kun ottaa hinnan huomioon, niin on tää kyllä siitä paremmasta päästä. Et pistetään nyt 3,5. Ihan hyvää oikeesti. Ei muuta.